Hyvää iltapäivää, Pori. Ja lämpimästi tervetuloa tähän meidän paneeliin ja keskusteluun. Meillä Suomessa on vahva itsepärjäämisen eetos. Samalla me suomalaiset elämme yhä pidempään ja elossa on samanaikaisesti enemmän sukupolvia kuin koskaan aikaisemmin. Kaiken tämän keskellä meitä riivaa yksinäisyys. Se näkyy ihan pienistä lapsista vanhuksiin saakka. Miten me saisimme enemmän yhteyttä sukupolvien välillä, sukupolvirajat ylittäen? Olen Soile Kuitunen Miina Sillanpään säätiöstä ja avaan tämän tilaisuutemme Täytyykö täällä pärjätä omillaan? Etsimme erityisesti ratkaisuja uuteen ja toiveikkaaseen tulevaisuuteen. Ennen kuin siirrymme varsinaisiin puheenvuoroihin ja paneeliin, kysyn teiltä, hyvä yleisö, kuinka moni teistä pitää säännöllisesti yhteyttä eri sukupolven edustajan kuin itse olette, joko nuorempiin, vanhempiin, kenellä on tällaisia säännöllisiä yhteyksiä? Aikas moni käsi nousee ylös, taisi olla enemmistö. Tässä näkyy se, minkä meidän tutkimustuloksetkin osoittaa todeksi. Suurin osa suomalaisista toden totta pitää yhteyttä eri ikäisiin, eri sukupolviin kuin mihin itse kuuluu. Erityisesti pidämme yhteyttä sukulaisiin ja läheisiimme. Suurin osa myös auttaa toisen sukupolven läheisiään arjessa. Suomi on myös läheishoivan maa. Omaishoitajaliiton mukaan jopa 80% hoivasta on läheisten ja omaisten vastuulla. Se on aika iso tehtävä. Lähes kaikki suomalaiset myös kaipaavat meidän tuoreen sukupolvibarometrin mukaan lisää vuorovaikutusta nuorten ja iäkkäiden välille. Suomalaisten enemmistö on myös sitä mieltä, että nuoret sukupolvet voisivat oppia paljon nykyistä enemmän vanhemmilta sukupolvilta. Vuorovaikutus eri sukupolvien välillä ja sukupolvisolidaarisuus tuottaa paljon hyötyjä inhimillisesti jokaisen meistä arkeen että myös koko yhteiskunnalle. Kaikkien mukana pitäminen ja tunne siitä, että olen osallinen iästä ja sukupolvesta riippumatta luovat vakautta tähän yhteiskuntaan ja luovat myös inhimillistä hyvinvointia. Auttaminen itsessään vahvistaa mielen ja kehon hyvinvointia monin eri tavoin. Onnellisimmat ihmiset ovat auttavaisempia ja auttavaiset ovat onnellisempia kuin muut. Esittelen nyt ensimmäisen puheenvuoron pitäjän Riikka Lindholmin. Riikka Lindholm on 2 lapsen äiti Vihdistä ja hän valmistuu Steiner-koulun luokanopettajaksi. Sinulla, Riikka, on ollut vähän tavanomaisesta ehkä poikkeavia ratkaisuja asumisen ja lasten saamisen suhteen ja mielenkiinnolla odotamme, kun kerrot meille hieman lisää niistä. Ole hyvä. Kiitos. Mulla on tosiaan 2 lasta, 9-vuotias ja sitten puolivuotias vauva. Ja nämä mun asumisratkaisut oikeastaan juontaa juurensa sinne aikaan ennen lasten syntymää. Mä olin silloin eronnut pitkästä parisuhteesta ja mietin, että millä tavalla mä haluaisin asua jatkossa. Ja jotenkin yksin asuminen ei houkutellut mua ollenkaan. Ja jostain tuli idea, että mä haluaisin kokeilla yhteisöllistä asumista. Ja mulla oli ajatuksena siinä, että mä haluaisin asua samanhenkisten ihmisten kanssa. Ja niin mä päätin perustaa oman yhteisön ja mä etsin siihen sopivan porukan. Ja me vuokrattiin iso omakotitalo Espoosta. Ja siellä oli 6 makuuhuonetta, niin että siellä mahtui asumaan 6 aikuista ihmistä. Ja sen lisäksi me jaettiin sitten isot yhteiset tilat. Ja me oltiin asuttu siinä suunnilleen vuoden verran, kun mä aloin odottaa mun esikoista. Ja hän siis syntyi sinne yhteisöön. Ja on oikeastaan koko elämänsä ajan, tähän asti sen elämänsä ajan asunut yhteisöllisesti. Ja meillä oli siinä hänen isänsä kanssa silloin sellainen tilanne, että me erottiin jo ennen lapsen syntymää. Eli mä olin tavallaan niin kuin yksin lapsen kanssa, mutta sitten toisaalta en kuitenkaan ollut yksin, koska mulla oli siellä yhteisössä ihmisiä ympärilläni. Ja siellä
yhteisöasuminen etenkin niin kuin lapsen kanssa oli mun mielestä tosi antoisaa ja sellaista, että siinä sai paljon niin kuin tukea ja tosiaan sitä niin kuin aikuista seuraa. Et silloinkin kun oli äitiysvapaalla ja hoitovapaalla, niin en oikeastaan koskaan niin kuin tuntenut yksinäisyyttä. Et aina oli aikuisia ympärillä. Ja siinä sai paljon niin kuin sellaista pientä arjen apua, että pystyi kysymään kämpikseltä, että voisitko sä hetken katsoa mun lasta, jos mä ripustan noi pyykit tai laitan tämän ruoan loppuun. Että tavallaan tällaisia aika pieniä asioita, jotka sitten oikeastaan oli tosi suuria asioita. Että ei tarvinnut kaikkea kannatella sitten niin kuin yksin, kun sitä parisuhdetta ja ydinperhekuviota ei siinä ollut. Sitten sinne muutti myös jossain vaiheessa toinen äiti lapsensa kanssa, että sitten siinä sai myös jakaa niin kuin vanhemmuutta sitten toisen äidin kanssa, mikä oli myös tosi arvokasta. Ja sitten tietysti se, että lapset sai seuraa toisistaan, niin oli tosi kiva juttu. Että paljon niin kuin puuhattiin yhdessä ja sitten sai seurata niin kuin jonkun toisen ihmisen kanssa sitä lasten kasvua. Meidän lapset oli hyvin niin kuin samanikäiset. No sitten, kun mun esikoisen kouluikä alkoi lähestymään, niin mulla oli ollut jo monta vuotta haaveena muuttaa maalle. Mä oon itse maaseudulta kotoisin ja kaipasin pois kaupungin hälinästä ja vilskeestä. Ja mun vanhemmat asuu Vihdissä ja asuvat edelleen siellä mun lapsuuden kodissa. Ja me ollaan siellä vietetty tosi paljon aikaa viikonloppuisin ja lomilla. Me ollaan tosi läheisiä mun perheen kanssa, niin meillä oli tosi jotenkin helppoa muuttaa sinne sit heidän luokseen. Et me ollaan siellä asuttu nyt 2 vuotta kohta ja me asutaan niin kuin samassa talossa mun vanhempien kanssa. Meillä on siellä 2 huonetta meidän omassa käytössä ja sitten lisäksi sitten jaetaan tietysti yhteiset tilat vanhempien kanssa. Ja sitten lisäksi siinä pihapiirissä viereisessä talossa asuu sit mun veljen perhe ja lasten serkku. Eli tavallaan tämmöinen niin kuin lapsiperheyhteisöasuminen muuttui sit yhteisölliseen asumiseen mun oman perheen kanssa. Ja tietysti nyt kun on kyse mun omasta perheestä niin, ja mun vanhempien lastenlapsista, niin mä saan siellä sitten lastenhoitoapua aika paljon ja pystyn sitten tietysti omalta osaltani auttamaan mun vanhempia ja jaetaan niin kuin arjen askareet ja tietysti myös sitten paljon vietetään aikaa yhdessä. Sitten mun viimeisin elämänmuutos niin on 5 vuotta sitten mun toisen lapsen syntymä. Ja mulla ei ole ollut vakituista parisuhdetta mun esikoisen syntymän jälkeen, mutta siinä vaiheessa kun 40 ikävuotta alkoi lähestymään, niin nousi kuitenkin tosi voimakkaasti haave toisesta lapsesta. Ja mulle itselle tuntui jotenkin vieraalta ajatus, että mä olisin lähtenyt etsimään parisuhdetta tämä lapsihaave edellä, etenkin koska aikaa ei ehkä ollut siinä vaiheessa ihan hirveästi käytettävissä enää. Niin enkä halunnut yksin lähteä hankkimaan lasta, koska tiedän, että yksinhuoltajilla arki voi olla aika raskasta. Mutta mä olin kuullut sitten muutamaa vuotta aikaisemmin kumppanuusvanhemmuudesta, ja se oli jotenkin heti kolahtanut ja tuntunut sellaiselta itselle hyvältä ja sopivalta mahdollisuudelta tai vaihtoehdolta lapsen hankkimiselle. Ja sitten mä lähdin etsimään kumppanuusvanhempaa ja löysinkin sitten pariskunnan, jotka myös etsivät äitiä heidän lapselleen. Ja meillä osui arvomaailmat hyvin yksin ja saatiin sovittua kaikesta ja niin meille sitten joulukuussa syntyi yhteinen vauva. Eli tällä lapsella on nyt sitten 3 vanhempaa, 2 äitiä ja 1 isä ja me huolehditaan hänestä yhdessä. Ja paljon tässä vauvavaiheessa vieraillaan toistemme luona. Ja sitten tietysti lapsen kasvaessa hän voi sitten alkaa olla enenevässä määrin myös siellä toisessa kodissaan myös ilman niin kuin minua. Et ehkä sitten tähän niin kuin paneelin teemaan liittyen, että täytyykö täällä pärjätä omillaan, niin mä oon ajatellut, että mä en halua asua ja elää yksin, vaan mä oon kaivannut ihmisiä mun ympärille ja oon tehnyt omia ratkaisuja sen mukaan. Ja mun mielestä on ihanaa, että yhteiskunta on sillä tavalla niin kuin joustavampi kuin aikaisemmin, että ei tarvitse kaikkien sopia siihen samaan malliin, vaan voi etsiä niin kuin omanlaisiaan ratkaisuja. Kiitos. Kiitos Riikka tästä innostavasta
kokemusasiantuntijapuheenvuorosta. Tällaista joustavuutta ja innovatiivisia ratkaisuja me Suomessa todella tarvitaan myös eri sukupolvien välille. Nyt meidän ohjelma jatkuu paneelilla ja kapula siirtyy Karina Jutilalle, joka vetää tämän paneelin. Ole hyvä. Hyvää alkuiltaa Poriin. Mun nimeni on tosiaan Karina Jutila, olen E2-tutkimuksesta ja ilo vetää tämä paneeli hienojen panelistien kanssa ja Soilen ja Riikan johdattelun jälkeen. Meidän panelistit minusta katsoen vasemmalta on Maria Mäkynen, yhteiskuntasuhde- ja palvelujohtaja Ammattiliitto Prosta. Hänen vieressään Erkka Railo, poliittisen historian dosentti ja päätoimittaja Mastridissa. Ja vieressäni istuu Pirkko Lahti, psykologi ja tietokirjailija. Monet kokemukset takana hänellä. Mitä ajatuksia herätti Riikan kuvaus omasta elämäntavasta ja valinnoista? Kuka panelisteista haluaa avata? Maria. No mä voin aloittaa. Oli valtavan inspiroiva ja paljon ajatuksia herättävä puheenvuoro. Jos ajattelin ensin, että no itse asiassa me Suomessa ollaan varmaan poikkeussuhteessa muuhun maahan, että monessa muissa maissa eletään paljon enemmän yli sukupolvien ja yhdessä ja varsinkin ehkä ei kaupunkiseuduilla, mutta myös kaupungeissa, myös Etelä-Euroopassa. Ja sitten toisaalta ajattelen, että todella inspiroivaa myös herättää ajatuksia täällä. Mä olen itse asunut kommunissa opiskeluaikana ja niin kuin jaan sen ajatuksen, että miksi pitäisi elää yksinään. Ehkä sellaisen niin kuin hauskan tarinan voin sanoa siitä, että olen täällä nytkin Suomi-areenan 5. kertaa niin, että minä ja puolisoni, joka käy näissä keskusteluissa paljon, niin meidän yhteinen lapsi on parhaillaan minun vanhempieni kanssa täällä yhteisessä jaetussa omakotitalossa ja se toimii oikein hyvin, että kannustan myös tähän työn ja perheen yhteensovittamiseen. Pori tarjoaa siihenkin mahdollisuuden. Erkka, mitä ajatuksia herätti Riikan puheenvuoro? Joo, olen samaa mieltä tästä, että täytyy sanoa, että Riikka on ollut selvästi niin kuin harvinaisen määrätietoinen, päättäväinen ihminen, hyvin tällainen idearikas ihminen, joka on tavoitellut omia unelmiaan, omanlaistaan elämää, eikä ole todellakaan ikään kuin jäänyt tällaisten perinteisten käsitysten vangiksi tai kahlehtimaksi siinä, että miten hän voi tämän omanlaisensa ja oman näköisensä elämän niin kuin saavuttaa. Ja tämä yhteisöllinen asuminen, josta tässä puhuttiin, niin itse ajattelen, että se tulee todennäköisesti olemaan tulevaisuudessa semmoinen ratkaisu tai trendi ehkä toivottavasti, joka ratkaisee tai tarjoaa yhden ratkaisun, ei välttämättä aina sovi kaikille ihmisille, mutta tarjoaa yhden ratkaisun siihen, että ei tarvitse kärsiä yksinäisyydestä, vaan voi saada itselleen niin kuin tukea ja seuraa muista ihmisistä tällaisella hyvin luonnollisella tavalla. Me ollaan aika paljon takerruttu semmoisen ajatukseen, että nimenomaan perhe olisi se yksikkö, joka aina kaikissa tilanteissa meille sitä tarjoaa, sitä apua tai tukea eri elämäntilanteissa, mutta itse ajattelen, että ihmisten täytyy miettiä ehkä vähän avoimemmin myös muita vaihtoehtoja. Perhe ei välttämättä ole aina kaikissa tilanteissa se ainoa ja oikea ratkaisu. Pirkko, mitä ajatuksia herää? No mä oon niin vanha, että kun sä viittasit siihen, että mulla on pitkä kokemus urheilla, niin mut on kasvatettu niin, että yksin pitää pärjätä. Eli sodan jälkeiset ihmiset on sen sukupolven edustajat, että meitä hävettää pyytää apua. Ja mä oon vähitellen, kun menee kroppa huonoon kuntoon tai pää, niin on pakko pyytää apua. Mutta sitten Riikan elämästä, niin ensinnäkin mä haluan sanoa, että yksinäisyys ei ole kaikille paha. On ihmisiä, silloin kun ihmisillä on hirveän tiukat elämäntilanteet, ne haluaa, että saisi olla hetken yksin. Ja nyt teillä on mielessä sellainen mielikuva, että ihmiset ei kestä yksinäisyyttä. Meidän kaikkien opittavaa elämää myöskin yksin. Riikan tilanteessa aivan ihana, siinä on erityyppisiä yhteisöjä ollut, ja tämä yhteisön niin kuin siihen sijoittuminen on lapsille kaiken A ja O, koska se on suunnaton turva.
Siinä ainoa toive tietysti on tämän ikäisenä, että ne ei liian usein vaihtuisi ne yhteisöt. Tai jos ne vaihtuu, niin niihin pidetään kuitenkin yhteyttä jälkikäteen. Et se on äärettömän tärkeää, että se säilyy jollakin tavalla kaikkien lasten elämässä. Mutta sitten mä oon itse ollut perustamassa vanhusten tämmöisiä yhteisöasuntoja, loppukirja, joka on kuuluisa Helsingissä ja muuta, niin sieltä tapeltiin ihan hirveästi. Eli ei ne yhteisöasumisen sääntöjen löytymiset aina ole kauhean helppoja. Mä oon samaa mieltä kuin Erkka. Tulevaisuus varmaan on sitä, että me haetaan erilaisia yhteisöratkaisuja, mutta siellä täytyy olla säännöt ja pelisäännöt aika tiukat, muuten siellä tulee sanomista. Mitä sä ajattelet tuosta? Mun mielestä Riikan elämäntavassa oli kiinnostavaa se, kun me puhutaan paljon syntyvyyden laskusta. Hän kertoi, että hänellä on 2 lasta, kouluikäinen ja vauva. Ja jos ymmärsin oikein tai tulkitsen hänen puhettaan, niin yksi niin kuin mahdollistaja sille elämäntavalle on ollut se, että on ollut ihmisiä ympärillä, on ollut yhteisöä, on ollut läheisiä, joilta on saanut apua. Voiko olla, että jos me ollaan asumisen tavoissa lähempänä toisiamme, niin voiko se olla yksi keino saada syntyvyyttä ylöspäin? Innostetaanko me saamaan lisää lapsia, jos meillä on ihmisiä lähellä ympärillämme? Onko se tavoiteltavaa ylipäätään? On, ilman muuta on, koska jos mä oon yksin synnyttämässä, niin siinä tulee kaikki ne 10 eteen, miten mä toimin, jos mä sairastun, mistä mä saan apua ja niin edelleen. Heti kun mulla on tuki, joka on pysyvä ja joka on tottunut auttamaan, niin totta kai se lisää sitä rohkeutta synnyttää useampia lapsia. Maria, haluatko kommentoida? Joo, mä ajattelen, että ei pelkästään ehkä niinku tällaisten itsellisten näkökulmasta, mutta ihan ylipäätään työn, elämän, vapaa-ajan, ystävyyssuhteiden näkökulmasta on tärkeää, mutta että kyllähän nyt jo vaikka Ruotsissakin puhutaan siitä, että voitaanko perhevapaita jakaa isovanhempien kanssa ja sitä kautta sitten saada sitä apua siihen ja ehkä mahdollistaa sitä lapsiperhearkea, on se ensimmäinen, toinen tai useampi. Et siinä mielessä mä ajattelen, että todella tärkeä. Joo, sukupolvien yhteistyötä siihen, että ollaan lähempänä toisia. Silloin koeelämän murrosvaihe, vaikka lapsen syntymä tai toisen lapsen syntymä. Erkka? Joo, siis mehän tiedetään jo nyt, että ihmiset eivät saa niin paljon lapsia kuin he haluaisivat. Ja yksi syy siihen, niin kuin tässäkin Riikan tekstissä puheessa kävi ilmi, oli se, että yksi syy siihen on, että sen parin muodostaminen on aika hankalaa. Ja jos silti haluaa lapsia, niin nyt tässä oli nyt yksi esimerkki, miten se on mahdollista sillä tavalla, että lapsella on sitten ei perhe, vaan voisiko sanoa heimo, joka häntä sitten kasvattaa. Ja uskon, että se on ihan niin kuin yksi mahdollisuus. Sitä ei pidä tietenkään tarjota kaikille niin kuin ehdottomana tämmöisenä vaihtoehtona, vaan se on yksi vaihtoehto monista, että tässä yhteiskunnassa ajattelen, että meidän täytyy olla valmiita siihen, että on hyvin erilaisia tapoja ratkaista elämänsä. Mä oon syntynyt pienessä pitäjässä tässä Varsinais-Suomessa ja sitten tuli suurena aaltona 80-luvulla, että koko kylä saa kasvattaa. Meitä kyllä kasvatti koko kylä. Ja siinä mielessä on myöskin hyvä, että siellä tulee erilaisia näkökulmia kuin yhteisö. Ei se ole lapsen kannalta hirveän hyvä, koska se tulee, isovanhemmat hyväksyy helpommin, toiset panee kriteerejä aika tiukasti ja niin edelleen, niin se on eduksi. Kyllä. Joo, voisi ajatella myös niin, että kun meillä on ikäsiiloutunut yhteiskunta ja hyvin pieniä ikäluokkia, niin meillä esimerkiksi henkilökohtaista kokemusta vauvan hoitamisesta voi olla, että monellakaan ei ole, niin silloin myös ne vanhempien sukupolvien kokemukset ja vauvanhoito-opit voi olla ihan tarpeenkin, että niitäkin siirtyy samalla. Nyt on pakko kertoa yksi hauska tarina, joka oli telkkarissa, kun pieni elefanttivauva syntyi Hollannissa eläintarhassa ja se äiti ei osannut sitä hoitaa, niin täti tuli auttamaan. Ja tässä on se sama idea. Suurissa perheissä oli tietysti vanhempia lapsia, mutta kylissä tädit kasvatti meitä. Joo, kyllä varmasti sitä kokemusta on tullut. Eikä se ollut se välittäminen ja rakastaminen ja rajojen laittaminen pelkästään niin kuin biologinen juttu. Me voitaisiin mennä keskustelussa eteenpäin. Meillä on pääotsikkona Täytyykö täällä pärjätä omillaan? Ja mä veisin keskustelua tässä vaiheessa nyt kohti työelämää. Me puhutaan paljon työelämän pahoinvoinnista. Meillä on työttömyys kasvanut, akateeminen työttömyys on kasvanut, työpaikan löytäminen on vaikeaa monelle nuorelle, mutta kyllä se on monelle myös ikääntyneille työntekijälle vaikeaa. Ja me tiedetään myös, että maahanmuuttajien integroituminen suomalaiseen työelämään on monelta osin hankalaa ja puutteellista. Moni jää kiistatta yksin työelämässä.
Maria, miten arvelet, voisiko sukupolvien yhteistyö tukea erilaisten ihmisten pärjäämistä työelämässä? Ehdottomasti. Ja ehkä erityisesti mä ajattelen, kun aamulla olin työperäisen maahanmuuton niin kuin uhista ja mahdollisuuksista ja tämän kaltaisista kysymyksistä keskustelemassa, niin ehkä sanoisin, että erityisesti kun ajatellaan, että maahan tulleet lapset, niin he pääsevät kouluun ja he saavat tukea, mutta sitten vanhemmilla välttämättä ei ole. Ja siinä esimerkiksi sukupolvien välinen yhteistyö olisi äärimmäisen tärkeää ihan sen kotoutumisen ja verkostoitumisen ja ehkä työmahdollisuuksiakin näkökulmasta. Mutta työyhteisöthän on parhaimmillaan sukupolvien yhteisöjä ja parhaimmillaan siellä vuorooppimista, niin että ihan kaiken ikäiset oppii toinen toisiltaan. Myös nuoret voivat opettaa niitä, jotka on työuran loppupäässä ja erityisesti toisinpäin. Nyt tällä hetkellä työelämässä on käynnissä sellainen uudenlainen haaste, joka tulee etätyön myötä. Ja näkyy esimerkiksi yksinäisyyden kokemuksessa, että erityisesti nuoret, jotka tulee vasta työelämään, niin kokee paljon yksinäisyyttä, kun heille ei välttämättä muodostu luontevasti työyhteisöjä, jossa on sitten juuri eri sukupolvia. Ja se näkyy, että nuorten yksinäisyys kasvaa. Mutta parhaimmillaan työyhteisöt on juuri niitä, että sulla on eri-ikäisiä työkavereita, jotka on sydänystäviä. Ja se ei katso ikää eikä muutakaan. Ehkä voi itse sanoa, että minulla on paljon todella hyviä sydänystäviä, jotka on hyvin eri-ikäisiä ja ne on tullut työelämän kautta. Mutta ehkä niitä yhteisöjä voisi tukea jollakin muullakin tavoin. Et siinäkin mielestä oli inspiroiva tämä alkupuheenvuoro. Joo, ja varmaan iän ei tuijotettaisi pelkästään ikää, vaan haettaisiin sitä moninaisuutta kaikilla tavoilla työyhteisöihin. Mitä sä, Erkka, ajattelet? Niin siis työyhteisö on äärettömän tärkeä tietysti jokaisen ihmisen hyvinvoinnille. Se on niin kuin se yhteisö, jossa me vietetään perheen jälkeen todennäköisesti kaikkein eniten aikaa vuorokaudesta. Ja nyt se, mikä meillä on ollut tässä viimeiset vuodet, varsinkin koronan jälkeen, niin meillä on yleistynyt etätyö. Ja yhtäältä nähdään, että ihmiset tykkää etätyön tekemisestä. Se helpottaa arjen sovittamista työelämän vaatimusten kanssa. Mutta toisaalta niin kuin ollaan havahduttu nyt viime aikoina siihen, että se on myös herkästi myös johtaa siihen, että ihmiset kokee yksinäisyyttä. Tässä sanottiin jo, että yksinäisyys ei tietenkään aina ole huono asia, se ei aina ole paha asia. Mutta jos on vastentahtoisesti yksinäinen, niin se on tietysti niin kuin huono asia. Ja jos puhutaan työelämästä, niin tämä etätyö voi johtaa herkästi siihen, että ihmiset ovat itse asiassa yksinäisempiä kuin aikaisemmin. Ja toivottavasti niin kuin työelämässä on havahduttu tähän. Ehkä Maria tiedät tästä enemmän kuin minä, niin onko työpaikoilla havahduttu tähän etätyön tuottamaan yksinäisyyteen? Siis kyllä on, ja mekin Ammattiliitto Prossa ollaan tästä aiheesta nyt puhuttu. Meillä oli myös tilaisuus pari vuotta sitten aiheesta, ja entinen puheenjohtajamme sanoi aina, pidän tästä termistä, että työpaikalla pitää olla sosiaalista liimaa. Sitä, joka pitää meidät kasassa vaikeina hetkinä, sitä käytävä keskustelua, jossa voi ideoida ja tulee hullujakin ideoita, mutta se luo merkityksellisyyden kokemusta. Sä saat joltakin palautteen siitä, että hei, että se mitä sä teet on tärkeää ja siellä on sitä vuoropuhelua. Että on havaittu, se on nyt vähän muotoutumassa. Meillä ei niin kuin lainsäädännössäkään ole riittäviä pelimerkkejä tähän vielä tai pelisääntöjä. Sitten on joitakin, niin kuin Vantaan kaupungin esimerkki, että on sitten otettu selkeä linjamuutos että toimistolle. Mä ehkä itse uskon siihen, että erityisesti jos luodaan niin kuin esihenkilötyönä merkityksellisyyttä, parhaimmillaan ihmiset haluaa tulla toimistoon ja tulla työyhteisöön. Et se on aika herkkää, että millä tavalla se luodaan se sosiaalinen liima. Mä väitän, että työelämässä niin sosiaalinen kanssakäyminen lisää työn tehokkuutta. Mä oon 80-luvulla käynyt Marsin kaupungin kanssa kiistelyä, että ei saanut juhlia nimipäiviä eikä juoda kahvia, syntymäpäiväkahvia silloisen kaupunginjohtajan kanssa, ja hän voitti sen.
Mutta nyt on käynyt niin, että esimerkiksi me neuvoteltiin 70-luvulla kahvitauot ihmiselle. Nyt ihmiset hakee itse ne mukinsa ja menee tietokoneensa ääreen. Ja se on nimenomaan aivojen kannalta A ja O, että katkaa se väliin sen työpäivä, puhuu jotakin muuta ja niin ne saa vähän levätä ne aivot. Mutta se, mikä on tapahtunut nyt tässä etätyössä, niin työpaikkojen niitä fyysisiä olosuhteita on niin kuin vuokrattu pois tai vähennetty niin, että nyt ihmiset joutuu tappelemaan, että ne löytää jonkun kulman, mihin ne tuo sen koneensa kanssa. Näin on monessa työpaikassa, pankeissa, vakuutusyhtiöissä. Jos tähän saa vielä kommentoida, niin itse teen väitöskirjaa työn murroksesta ja olen perehtynyt myös silloin teollistumisen aikakauden esihenkilötaito- tai esimiestaitojen oppikirjoihin, jossa on siis erikseen todettu, että pitää katkaista kaikki tällaiset juoruilut ja sosiaaliset kanssakäymiset, koska se uhkaa työn tuottavuutta ja työtä, ja silloinhan oli kaikenlaisia menetelmiä muutenkin, että laskelmoitiin, että kuinka monta sekuntia menee mihinkin fyysiseen liikkeeseen. Ja nyt taas, kun tiedetään työn tuottavuuden mittareista, niin nimenomaan uudet taidot, vuorovaikutus, kommunikaatiotaito, yhteistyötaidot tukee uuden työn tuottavuuden mittareita, eli sitä innovatiivisuuden kykyä. Että sinällään me ollaan menty vähän niin kuin ääripäästä toiseen, ja meillä on paljon työyhteisöjä, jotka laitetaan samaan huoneeseen juoruamaan ja innovoimaan ilman sen suurempia selkeitä tavoitteita. Joo, varmaan pitäisi puhua entistä enemmän inhimillistä ja sosiaalista pääomasta ja nähdä sen arvo. Ehkä tämmöisenä niin kuin hyvin dramaattisena ja kauheanakin aikana, jos ajatellaan maailmantilannetta, niin ehkä sen keskinäisen kanssakäymisen ja joukkuehengen merkitys nähdään paremmin toivottavasti, ja nähdään se jopa niin kuin yhteiskunnan resilienssiä vahvistavana tekijänä. Yksi lyhyt kommentti on, että työpaikalla on mieletön määrä hiljaista tietoa, jota ei pysty kirjallisesti siirtämään uusille työntekijöille. Siksi se yhdessä tekeminen on äärettömän tärkeää. Mä voisin palata tuohon, Soilo Kuitunen tuossa avauspuheenvuorossaan viittasi sukupolvibarometriin. Me tehtiin tosiaan se yhteistyössä Minna Sillanpään säätiön ja Telan kanssa. Julkistettiin tammikuussa. Sen mukaan enemmistö suomalaisista, peräti 90%, toivoo vahvempaa vuorovaikutusta nuorten ja ikääntyneiden välille. Eli ihan reilusti yli sukupolvirajojen. Kannatusta tälle asialle on sekä nuorten joukossa että vanhusväestössä. Missä panelistit haluaisi nähdä erityisesti nuorten ja ikääntyneiden yhteistyötä käytännössä? Missä olisi tilaa reilusti eläkeikäisten ja nuorten suomalaisten yhteistyölle? Niin, no, tässä on kaksi ryhmää, yhteiskunnallista ryhmää, jotka itse asiassa kokee enemmän yksinäisyyttä kuin muut. Eli tällä niin kuin sitä kautta voi ajatella, että tällaiselle olisi niin kuin tilausta tämmöiselle, että nämä kaksi ryhmää löytäisi toisensa, ja varmaan voi ajatella, että meidän yhteiskunnassamme, kulttuurissamme, niin olisi tärkeää myös, että jonkinlainen sellainen hiljainen tieto sieltä sukupolvien yli niin kuin kulkisi myös niin kuin nuorille ihmisille. Äkkiseltään tulee sitten tietysti mieleen, että pitäisi esimerkiksi koulut olisi varmaan semmoinen sopiva ympäristö, joka voisi niin kuin tarjota mahdollisuuksia tai kannustaa nuoria esimerkiksi vierailemaan ikääntyneiden ihmisten luona palvelutaloissa tai vastaavissa instituutioissa, että tätä kautta ikään kuin voitaisiin kannustaa tämmöiseen yhteistyöhön. Muistaakseni katoin äskettäin pätkän Svenska Ylen lähetyksestä, jossa oli eläkeikäinen mies koulun välitunnilla, ilmeisesti niin kuin välituntivalvojana tai ohjaamassa liikuntaa ja tuommoista liikkumista lapsille koulussa. Eli joo, varmasti tuo merkityksellisyyttä ja sitten taas lapsille kokemusta siitä, esimerkiksi niille, joilla ei ole omat isovanhemmat lähellä. Mulla on suunnaton haave. Ennen vanhaan ja idän kulttuurissa, etenkin Venäjällä, paapuskoilla oli valtava merkitys. Niin. Paapuskat, isoäidit tuli ja kertoi, miten asioiden pitää olla. Mä tiedän, että heitä ei arvosteta aina, mutta mä halusin jotenkin nostaa näiden isoäitien roolia. Jos mä saan sanoa tähän, että suurimmat elämän viisaudet ja sellaiset niin kuin syvimmät
hetket niin mä oon viettänyt oman isoäitini kanssa ja ajattelen, että ne kannattelee edelleen. Ja kyllä mä sanoisin, että tämä on varmaan sellainen, on se sitten päiväkoti, koulu tai ihan yhteiset tilat, jossa niin kuin vapaa-ajan viettomahdollisuudet, jossa kaiken ikäiset, mutta ehkä erityisesti nämä kohderyhmät niin kuin kohtais. Se tuo kaikille iloa. Lapsetkin niin kuin viihtyy ja jotenkin, mutta meillä ei taida olla. Et nyt tuntuu, että ikään kuin molemmat ikäryhmät laitetaan laitoksiin tai laitostetaan, niin lapset laitetaan päiväkotiin, kun sitten ikäihmiset laitetaan muun kaltaisiin laitoksiin. Meidän yhteiskuntaa kehitetään siiloyhteiskuntaa. Nuorten palvelut, lasten palvelut, nuorten palvelut, työikäisten palvelut, vanhusten palvelut. Ja jokainen asiantuntija katsoo sen oman sektorinsa. Sitten meillä on perhepalvelut kehitetty, mutta sitten ei olekaan näitä sukupolvien ylimeneviä palveluja juuri mietitty. Täytyy lisätä tähän, että itselläni on 3 lasta ja näistä vanhemmat lapset niin aikoinaan, niin kun he kävivät peruskoulua, niin siellä oli koulussa tällainen kouluvaari tai koulumummi, joka niin kuin siellä oli mukana siellä luokassa ja hän oli niin kuin opetuksen näkökulmasta täysi amatööri, mutta hänkin osasi auttaa sitten yksinkertaisissa tehtävissä toki, että kun kiersi siellä luokassa ja auttoi. Mutta sitten mun nuorimman lapsen, joka tällä hetkellä on 5. luokalla, niin hänellä ei tätä enää ole ja pakko todeta, että se liittyy koulusäästöihin. Eli joku korvaus piti näille kouluvaareille ja koulumummeille maksaa ja sitten kun tuli tiukka paikka, niin sitten tästä oli ilmeisesti aika helppo säästää, niin se sitten jäi pois ja sitä on kyllä harmiteltu, mutta sellaista elämä valitettavasti on. Mä voisin nostaa vielä yhden asian tuohon, että missä sukupolvet vois paremmin kohdata tai missä sille olisi tilaa, niin meidän selvitysten mukaan niin nuoret, jotka menee työelämään, niin kokee, niin kuin Mariakin tuossa sanoi, yksin jäämistä. On se sitten kesätyö tai se ensimmäinen työpaikka, sitten kun on ammatti olemassa. Ja sitten työelämän todellisuus on se, että siellä arjessaan niillä perehdyttäjillä tuppaa olemaan liian kiire. Sitten kolmanneksi me halutaan, että meillä eläkeikäisiä olisi entistä enemmän työelämässä ja heillä on monella heistä myös halukkuutta esimerkiksi asiantuntijatehtävissä jatkaa. Niin voitaisiinko ajatella, että nämä eläkeikäiset vielä esimerkiksi osa-aikaista työtä tekevät olisi perehdyttämässä nuorimpia, tuomassa sitä perspektiiviä, ei välttämättä tekemässä täysaikaisesti työtä, mutta tuomassa sitä pitkää viisautta ja kokemusta niille nuorille ja myös sitä perspektiiviä niiden niin kuin tavallaan työelämän muutosten kohtaamiseen. Et siellä voisi olla kyllä tilaa. Joo, ehdottomasti toi kuulostaa hyvältä ajatukselta. Sellaisen pelkään pahoin, että meidän kulttuurissa ehkä vähän liikaakin arvostetaan niin kuin nuoruutta siinä mielessä, että sitä vanhempien tai ikääntyneempien ihmisten niin kuin sellaista kokemusta ei aina nähdä niin kuin voimavarana, vaan pikemminkin niin kuin jonkinlaisena taakkana, että ajatellaan, että nimenomaan nuoret ovat se jossa on se viisaus ja se on ehkä ollut tällainen kulttuurinen ongelma, joka on estänyt tätä, mistä puhuit. Pirkko, ole hyvä. No, mä luulen, että se pysähtyi yhteen asiaan ainakin aikoinaan, kun mä niin vanha jo, niin me on paljon kokeiltu, niin me yritettiin viedä vanhuksia kouluun, niin se pysähtyi vakuutukseen. Koululla pitää olla vakuutus kaikilla koulussa kävijöillä. Eihän me voitu vakuuttaa niitä, me olisi jouduttu maksaa se vakuutus ja niin edelleen. Se pysähtyi yllättäen siihen. Mutta vapaaehtoistyö, urheiluseurat, joku Suomen latut, joku tämmöinen, jos on niin tämmöinen ihan yhteinen ja monet vapaaehtoistyöt, siellä on ketjua vaikka kuinka paljon. Mä palaan yhteen asiaan, joka jäi Soilen puheenvuorossa mieleen. Mä oon monessa tilaisuudessa kysynyt, että tapaako ihmiset enemmän tällä hetkellä sukulaisiaan vai läheisiä aikuisia tuttuja. Ja tällä hetkellä se aika usein on aikuiset tutut, koska sukulaiset on kaukana maalla. Joo, juuri näin. Eli siinäkin se sukupolvien välinen yhteys katkeaa aika helposti. Meidän keskustelu alkaa pikkuhiljaa kääntyä loppupuolelleen. Meillä on ollut otsikkona, täytyykö täällä pärjätä omillaan. Mä tulkitsen panelistien ja alkupuheenvuorojen jälkeen, että ei, olla lähempänä toisiamme, autetaan ja huomataan, on sitten sukulaissuhdetta tai ei, on ne ystävyyksiä, työkaveruuksia tai naapuruuksia.
Mä voisin kysyä vielä panelisteilta, ennen kuin käännytään loppuun, vähän keveämmän kysymyksen. Meillä on, niin kuin ollaan todettu, ikäsiiloutunut yhteiskunta, tupataan olemaan paljon tekemissä oman ikäistemme kanssa. Mä kysyn panelisteilta, minkä ikäisiin ihmisiin haluaisit tutustua paremmin? Siis et oman ikäisiisi, vaan muihin ikäryhmiin tai sukupolviin. Miksi? 2-30-vuotiaat. Okei, Oppis paljon uutta. no niin, Erkka. Joo, toi on kyllä hyvä kysymys. Ensimmäinen ajatus, joka tulee mieleen, on se, että ehkä itseäni vanhempiin ihmisiin sitä varten, että olisi heiltä ikään kuin mukava kuulla tässä vaiheessa, että miten he ovat niin kuin oman elämänsä niin kuin kokeneet ja mitkä on ollut ikään kuin ihan tämmöisenä niin kuin suomalaisen kulttuurin yhteiskunnan kehitystä, niin oppisi ymmärtämään paremmin tällaisten varhaisempien ikäpolvien niin kuin kokemuksen kautta. Olen omaa isäni yrittänyt vähän tästä näkökulmasta vähän haastatella, mutta huomaan, että hän ei ehkä tahdo saada kiinni siitä, mitä mä toivon, niin se on välillä vähän hankalaa se keskustelu muiden ihmisten kanssa, ehkä sujuu paremmin. Mutta toinen on toki, että kauhean mielelläni haluaisin oppia ymmärtämään niin kuin nuorten kulttuuria tänään paremmin, että se on itselleni, niin kuin sanoin, 3 lasta, niin olisi kiva ymmärtää, millaisista lähtökohdista he niin kuin lähtevät omaan elämäänsä, miten he näkevät ympäröivän yhteiskunnan ja maailman. Maria. Mun elämä tällä hetkellä itse asiassa mä ajattelen, että varmaan vietän kaikista vähiten oma-ikäisten kanssa. Että lapsen kanssa ja isovanhempien kanssa ja työympäristö on ehkä minua vanhempaa. Ehkä mun elämästä puuttuu teini-ikäiset, joiden ajatusmaailma ja tapa nähdä maailma kiinnostaisi minua. Hienoa, ihania vastauksia teiltä. Mä kiitän panelisteja ja mä toivotan lavalle seuraavana loppupuheenvuoroa sanomaan meille Riitta Särkelän. Hän on sosiaalineuvos ja aluepäättäjä Vantaan ja Keravan hyvinvointialueella. Meillä on ollut hyvä keskustelu. Riitta, ole hyvä ja päätä se puheenvuorollasi. Kiitoksia ja on myös Miina Sillanpään säätiön hallituksen puheenjohtaja. Katselen vähän näistä eri perspektiivistä ja tosi huikea keskustelu oli, mitä kuuntelin tuossa ja mua puhutteli jotenkin kovasti se, että mistä puhuitte aika monenkin näkökulmasta, että Suomi on ikäsiiloutunut yhteiskunta ja tästä keskustelusta välittyi hyvin vahvasti se sama viesti, mikä eri tutkimuksista, että on suuri halu rakentaa vuoropuhelua eri-ikäisten ihmisten välille. Ja mä jotenkin kuulen sen viestin, mitä puhuitte tuossa niin, että tämä sukupolvien kohtaaminen ja vuoropuhelu voi itse asiassa olla sellainen iso voimavara suomalaiselle yhteiskunnalle ja vahvistaa meidän resilienssiä niin yhteisöjen kuin sitten yksilöidenkin näkökulmasta. Sitten minua puhutteli kovasti, kun se alkoi tuosta Riikan puheenvuorosta ja sitten jatkoitte tästä yhteisöistä ja yhteisöllisyyden voimasta. Ja nimenomaan ehkä siinä teidän pohdinnoissa se, että meiltä puuttuu niitä yhteisöjä, mutta sitten on myöskin paljon mahdollisuuksia siinä, että me lähdetään tietoisesti rakentamaan juuri meille itse kullekin sopivan näköisiä yhteisöjä. Uskalletaan olla rohkeita ja ylitetään semmoisia raja-aitoja, joita meille helposti syntyy. Sitten mä jäin miettimään myöskin, Soile Kuitunen tuolla avauspuheenvuorossa ja Pirkko Lahti tuossa omassa puheenvuorossa myöskin puhuu siitä, että meillä on hyvin vahva yksin pärjäämisen eetos. Ja mä ajattelin, että olisikohan meillä nyt aika ravistella sitä yksin pärjäämisen eetosta ja rohjeta tunnustaa se, että ihmisinä me ei pärjätä yksin. Me ollaan sosiaalisia olentoja, me tarvitaan toisiamme, me tarvitaan välillä apua ja on rohkeutta ja viisautta hakea apua. Pirkko taisi puhua siitä, että
että on hävettävää, joutuu opettelemaan sitä, että voi pyytää apua. Ja mä ajattelen, että näinä kovina aikoina niin se on meille tärkeä asia kaikille, että ei meidän tarvitse pärjätä yksin. Toiset ihmiset on sitä varten ja suurin osa ihmisistä varmasti haluaa myöskin olla avuksi ja tueksi meidän elämän tilanteessa. No sitten teidän puheenvuoroissa vilahteli vahvasti se, että läheisten ja meidän tuki toisillemme on äärimmäisen tärkeä. Ja taisitte puhua myöskin siitä, että 80% hoivasta tulee läheisiltä ja se on tosi arvokas ja tärkeä asia. Ja siitä mulle juontui mieleen se, että kun meidän omat voimavarat ei riitä, niin meillä täytyy voida olla luottamus siihen, että me saadaan apua. Ja valitettavasti meillä on vähän yhteiskunnassa hiipunut se luottamus siihen, että apua tarvitessaan saa. Ja kun on tuossa hyvinvointialueen päätöksentekijänä, myöskin Vantaa-Keravan hyvinvointialueella mukana, niin sen yhteisöjen rakentamisen, keskinäisen tuen rakentamisen lisäksi, niin mä ajattelen, että toi meidän otsikko täytyykö täällä pärjätä omillaan, niin haastaa myöskin siihen, että meidän on viisasta huolehtia julkisista sosiaali- ja terveyspalveluista ja varmistaa, että sieltä löytyy kuitenkin aina se tuki ja apu. Ja tähän teemaan liittyen mä ajattelen, että meillä on iso haaste, mä uskon, että sitä pystytään taklaamaan myöskin, on se, että sosiaali- ja terveyspalvelujen yhdenvertainen saatavuus turvataan. Mutta se edellyttää sitä, että me jatketaan niiden palveluiden uudistamista ja semmoisia vähän tiukan talouden kurimuksessa niin vilahteli viime viikolla myöskin hallituksen suunnasta ajatuksia siitä, että tietyillä kriteereillä voitaisiin mahdollistaa hyvinvointialueille lisäaikaa vuoteen 2028 alijäämien kattamiseen. Ja mä ajattelen, että se on tärkeä asia ja tärkeä asia siinä mielessä myöskin, että se antaa rohkeutta ja tilaa uudistaa ja lähteä tekemään semmoisia ratkaisuja, jotka parantaa sitä palveluiden saatavuutta, ei paniikkiratkaisuja, joita helposti on muuten tarjolla. Ja kun on sosiaalipoliitikko, niin haluan muistuttaa myöskin sen, että sosiaali- ja terveyspalvelut ei ole julkisen talouden riippakivi, vaan ne on kannattava investointi ja taloudenkaan rattaat ei ilman hyvinvoimia ihmisiä pärjää. No sitten kun olen ikäni tehnyt järjestöissä työtä, niin muistuttaisin myöskin sen, että järjestöt on äärimmäisen tärkeä ja 78% suomalaisista on eri mieltä valtion tai hallituksen järjestön rahoitusten leikkausten kanssa. Ja myöskin näiden yhteisöjen rakentamisessa järjestöillä on äärimmäisen tärkeä tehtävä. Ja viisaat hyvinvointialueet huolehtii myöskin järjestöissä sitten järjestöjen toiminta-avustuksista näiden kohtaamispaikkojen ja areenojen rakentamisessa. Ja kun rahat on tiukoilla, niin me tarvitaan rohkeita avauksia, siihen tarvitaan meitä kaikkia ja eri-ikäiset ihmiset kehittämiskumppaniksi omine kokemuksineen. Ja mä haluaisin oikeastaan lopettaa siihen, että mä toivon, että tästä keskustelusta me otetaan semmoinen tahtotila matkaan, ettei kenenkään tarvitse pärjätä omillaan. Rakennetaan luottamusta ja toivoa yhteiskuntaan. Toivo on se, mikä meitä kannattelee ihmisinä aina, ja sen toivon rakentajina on toiset ihmiset. Ja mä ajattelen, että tehdään kaikki työtä sen eteen, että jokainen meistä voi luottaa siihen, että tarvitessaan apua saa. Ja tehdään jokainen työtä sen eteen ja vaaditaan myöskin päättäjiltä sitä. Lämmin kiitos keskustelijoille, oli upea kuunnella teitä ja erityinen kiitos Riikalle sun kokemus äänen tuomisesta tähän. Näitä kokemuksia, oman kokemustiedon jakamista me ehdottomasti tulevaisuudessa tarvitaan. Ja otetaan kaikki toivonkipinä mukaan ja muistetaan, että tarvitaan toisiamme, ollaan ihmisiä toisillemme. Pidetään huolta. Kiitos. Hyvää Areenan jatkoa.